Tervetuloa kanavalle ja tervetuloa Oulangan luontokeskuksen pihaan. Tästä kohdalta lähtee useampikin reitti tonne Oulangan kansallispuistoon, mutta mun ajatus on tänään kiertää semmoinen noin 5 kilometrin mittainen hiiden hurmos. Itse luontokeskus näkyy nyt tuolla takana. Siinä on monipuoliset palvelut ravintolapalveluista alkaen. Katsotaan sitten, tuleeko käppäilyn jälkeen hyödynnettyä niitä. Mutta lähdetään nyt yhdessä tutkimaan tota hiiden hurmosta ja semmonen info vielä väliin, että jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistä tilaukseen vaikka sen jälkeen, kun oot kattonut tämän videon ja painanut peukun kuvaa. Jatketaanhan tuolta polulta. Täällähän on tehty hieno portti, mistä tää lähtee. Siellä lukee päällä karhun kierros, koska tää on tältä kohtia taas osa karhun kierrostakin. Ja täällä on näemmä maastopyöräily sitten kielletty, mikä on ihan hyvä juttu. Joillakin poluilla, toki ei pyöräilyssä mitään vikaa ole, mutta joillakin poluilla vaan noita pyöräilijöitä tulee aika vauhtia välillä vastaan, että tulee niin sanotusti jopa vaaratilanteita. Ja aloitetaan näin mä sitten heti hienolla sillalla tää reitti. Kyllä on viimeisen päälle komia silta. Tässä ehkä tulva-aikaa virtaa vähän enemmän vettä ali, mutta nyt ei. Tonne päin toki vettä näkyy. Mut joo, tällä ei alkaa tämä polku näyttävästi niin sanotusti voisi mainita. Mut katsotaan mitä tulee reitin varrella vastaan lisää. Täällä jo vähän koski näkyy tuolta vasemmalta ja kosken kuohuna kuuluu, mutta se on varsinaisesti se koski vasta meidän paluu reitin varrella. Tää pitäisi kohta lähteä niinku tonne oikealle ja meidän tarkoitus on kiertää niinku vastapäivään toi lenkki. Niin saadaan sitten noi parhaat kosket ja muut sitten vasta reitin loppupuolelle, niin on koko matka sitten mitä odottaa. Ja täällähän tulee taas hienoa rappusta vastaan. Näkyyköhän kameraan tuolla koski kuohuu? Tai näkyyhän se? Mä tuppaan näin aina sanomaan, että näkyyköhän ja ei taida näkyä kamerassa. Ja sitten editointivaiheessa huomaa, että ihan hyvinhän ne näkyy. Mut pientä kiipeilyä ja jälleen kerran niin meikäläisillä käy kyllä kelin suhteen hyvä tuuri. Täällä on todella hieno ilma. 15-17 astetta. Lämmintä ja aurinko paistaa tuota puolipilviseltä taivaalta. Mutta onhan tossa aika hienot kuohut jo. Saa nähdä millainen on sitten tuolta alempaa toi koski. No nyt tullaan siihen reitin risteyskohtaan, eli tästä kohtaa päästään niin sanotusti ympyräreitin alkuun. Könkään keino ja hiiden hurmos. Tää on nuolista päätellen tarkoitettukin kuljettavaksi näin mä vastapäivään. Joten se tehdään. Ja tossahan on toi karttakin alueelle tai reitille. Eli jatketaan nyt tänne päin ja tullaan tuolta koskereunaa pitkin sitten takaisin. Tuosta kosken reunalta tai joen reunalta, niin kun lähdettiin tänne oikealle, niin sen jälkeen on kiivetty koko ajan. Ei tässä nyt hirveitä matkaa vielä ole metreinä tullut, mutta nousumetrejä on varmaan jo aika paljon.
Ja nämä reitit täällä Oulangassa on kyllä tehty niin kuin helppokulkuisiksi. Ja nyt mä puhun näistä tämmöisistä ympyräreiteistä, mitkä on niin kuin noiden lähtöpaikkojen läheisyydessä. En siitä pitkästä karhunkierroksesta. Et sen varrella totta kai on semmoista ihan niin kuin oikeeta vaellusmaastoa ja kunnon luontopolkuukin. Ettei ole tämmöistä viimeisen päälle tehtyä väylää niin kuin täällä. Ja kuten varmaan puheesta huomaat, niin pistää hengästyttää tää pitkä nousu. Taas ollaan edetty jonkin matkaa, mut nousu on vaan jatkunut ja jatkuu edelleen. Mut nyt tää on jo sen verran loivaa, että meikäläinenkään ei puuskuta ihan kauheesti. Mut kuten näet edessäni, nää on oikeesti tehty niin hienosti nää reitit, että kahdessakin mielessä, että täällä ei eksyä oikein voi. Näitä on taajaa. Ja sitten kun polku on tämmönen, niin ei tästä vahingossa sivuun astu, vaikkei noita merkkejä olisikaan. Mutta niin kuin sanoin just, että niitä on taajaan. Tossa on taas. Ja varmaan näkyy kameraan tuolta jo seuraavakin. Tää on kyllä tehty nimenomaan sellaiseksi, että täällä on hyvä retkeillä niidenkin, jotka ei muuten niin kuin harrasta tuota luonnossa liikkumista sun muuta. Että on helppo lähestyä niin sanotusti. Ja helppo suorittaa. Jaha, tuolla valuu vissiin polkua pitkin vesi sitten täällä hetken kuluttua. Joo, siitä joku puro ilmeisesti tavallaan ylittää tämän polun, mutta ei tässä nyt paljon ole vettä tällä hetkellä, mutta on kuitenkin sen verran, että polku on märkä. Ja tänään ei ole kuitenkaan sataan. Tuollahan nää hienoa maisemaa ja tosiaan nyt on pitkään noustu ja noustaan yhä edelleen. Joki uomaa jo kaukana tuo selän takana. Niin vaakasuuntaan mitattuna kuin pystysuuntaan mitattunakin alkaa matkaa ole. Tuolla taitaa olla jäljellä vähän jotain vanhaa poroaitaa. Enää toi aita ei pidättele ketään, kun sitä on siellä täällä tommonen pieni pätkä. Mut en mä keksi mikä muu toi olis. Tässähän tää tulikin näin polku lähemmäksi tota aitaa, niin kuvataan siitä vielä pieni pätkä. Ja tossa kohta on ihan toisen näköistä aitaa näkyvillä. Ehkä puiden välistä jo hiukan näkyy sinne. Mut koitetaan kuvata se jossakin vaiheessa, jos päästään lähemmäksi, niin sillä lailla, että näkyy kunnolla. Tostahan mä pääsen, kun tästä on joku tallannut jo valmiiksi. Niin tuon näköistä aitaa. Se on jo vähän tukevammasta tavarasta tehty, ei ole mitään ihan riukua. Tässä nyt nämä asia toistaa itseään niin sanotusti. Äsken kun kävin ton näköistä aitaa varta vasten teille kuvaamassa lähempää, niin nyt polku menee sen vierestä. Ei ole ihan uutta aitaa tuokaan, kun näkee sen kunnosta, että se on ollut siinä nimittäin kauan. Tää joku aitaus ollut varmaan, kun tuo niin kuin vähän matkan päässä näkyy sitten taas päinvastaisen suuntaan menevän taas aitaa. Onko tässä joku aitaus ollut, eikä pelkkä poroaita? Tiedä häntä. Täällähän tulee vaikka minkä verran aitaa lisää vastaan. Ja tossa on tommonen niinku erillinen toinen aidattu alue. Tää on se alue, minkä vierellä äsken käveltiin. Ja tämän portin takana on tämmönen toinen pienempi alue. Ja tätä on selvästi kunnosteltukin lähiaikoina. Et tämmönen mun veikkaus on nyt, että nämä jotain poroerittelyaitauksia
saatan olla tässäkin asiassa väärässä niin kuin monessa muussa. Ja tässä on tällainen kuilu niin sanotusti, mitä pitkin on. Varmaan porot kulkee ja tuossa on tuollainen ihan pieni aitaus, mihin se johtaa tai mistä pois. En tiedä miten päin tää on. Ja näitä pieniä aitauksia on taas näemmä useampi. Sitten tuossa on tuommoinen torni. Onkohan sieltä niinku tarkoitus tarkkailla, mitä porot touhu. Ja pieni suoaluekin tuossa oikealla puolella. Kiipesin nyt tähän pieneen torniin, mitä äsken näytin. Täältä näkyy noi aitaukset paremmin. Ja sitten täälläkin on tää tämmönen taulu. Niin tää on Kiekerömaalta konttoriin. Elikkä Kiekerömaa. Sit siinä on hakaus, mistä porot tulee tohon alueeseen, mitä mä katsoin ensin, että ei oo enää käytössä. Sit on kirnu ja ne konttorit. Ja tuossa alhaalla oli kyltti, missä oli tää sama asia, mut sit siinä kerrottiin, että tää on edelleen käytössä. Ja sit siinä oli myös se, että kenelle tää kuuluu. Elikkä huomasitte varmaan, että mä olin taas kerran väärässä, kun mä sanoin, että ei toi aita enää ketään pidättele. Kyllä se vaan vissiin pidättelee. Mut tämmönen tietoisku täältä. Ja sit kaiken lisäksi meille näin mä yksi poro. Tuolla näkyyköhän puiden välistä. Yksi poro tuolla niin tuli tähän viereen juuri ruokailee. Käydään tosta alhaalta kattoo, että suostuisiko hän tuleen kuviin. Täällä hän ruokailee. Eihän ainakaan heti minua pelästynyt. Ja tosi kesyjähän nämä porot on. Että näitä pääsee välillä jopa silittelemään. Ei tällä reissulla ole tullut käytyä, mutta joskus on ollut sillä, että on törmännyt tunturissa poroon, joka makoilee ja viettelee päivää siinä. Niin se on päästänyt jopa silittämään. Mutta ei mennä tämän lähemmäksi häntä ja häiritsemään hänen ruokailua. Jatketaan matkaa polulla. Nyt täällä ylhäällä mäen päällä näin mä tulee tämmönen lampikin vastaan. Ja tossa on kylttikin, niin se varmaan ylimmäinen hiidenlampi. Joo, tää on todellakin täällä korkealla. Niin kuin mä tossa yhdessä vaiheessa sanoin, niin pitkään noustiin ylöspäin mäkeä ja ei olla sen jälkeen laskettu alaspäin. Tää on täällä ihan todella korkealla täällä verrattuna siihen jokeen, mikä tuolla alussa nähtiin virtaavan ja minkä rannalle vielä jossakin vaiheessa palata. Eikä meinas astu pitkospuista ohi, kun kattelee tonne lammelle eikä eteensä. Tän lammen varrelta tai viereltä, pitkospuiden varrelta löytyy tämmöseltä kohdalta penkki, missä pitää taukoa. Voisi sitä huonompikin maisema naama edes olla, vaikka joku keskustan kerrostaloseinä. Ja tuolta selvästi vähän tommonen sadepilven näköinen hässäkkä lähestyy. Mutta toivotaan, ettei sada. Säätiedotuksen mukaan sadetta pitäisi tulla joskus vasta 4-5 tunnin kuluttua. Ja ihan niin kauan mulla ei täällä pitäisi aikaa mennä. Tai eihän sitä tiedä, miten kauan sitä innostuu ihailemaan maisemia, mutta oletettavaa on, ettei mene niin kauan. Mut jatketaan nyt sitten ainakin tällä kohtaa tämmösiä pitkospuita pitkin ja kierretään tätä lampea. Tää ilmeisesti menee tonne ihan lamme toiseen päätyy asti tää polku tässä ennen kuin se poikkee mihinkään muuhun suuntaan. Ei niin pientä lampea, ettei venettä. Toki kun nyt ollaan täällä alueella, niin toi todennäköisesti taitaa olla Metsähallituksen vene, mutta semmonen siinä joka tapauksessa on. Ja nyt jätetään toi lampi niin sanotusti taakse ja polku lähtee tänne vasemmalle erkanemaan pois lammen rannasta.
Ja lampikin kyllä pikkuhiljaa rupesi loppumaan siihen. Et ei toi mikään ihan valtamereen kokoinen lampi ole. Mutta todella hieno suorantainen tunturilampi täällä ylhäällä. Mut pitkospuut jatkuu edelleen, kun suotahan tässä on yhä tällä kohtaa, että tassut kastuis, jos ei olisi pitkospuita. Kyllä meitä etelän retkeilijöitä täällä pohjoisessa hellitään. Nyt tulee tähän asti polun mahtavin muurahaispesä vastaan. Se on nimittäin alhaalta yli 2 metriä leveä ja toista metriä korkeakin. Siihen muutama muurahainen mahtuu tuohon kekoon. Ja nyt näyttää siltä, että polku rupeaa pikkuhiljaa laskeutuu täältä alaspäin. Elikkä nyt seuraavat ajat on yhtä alamäkeä luultavasti. Mutta jossakin vaiheessa se pitää laskea alas, että päästään sinne koskerantaan ja joenrantaan. Kun ei se tänne ylöspäin voi nousta kuitenkaan. Ja nyt kun ollaan vähän aikaa tultu, niin täältä löytyy sitten alimmainen hiidenlampi. Näitä oli ylimmäinen ja alimmainen, niin en tiedä sitten onko tuolla jossakin kohtaa keskimmäinen. Ei ainakaan kartan mukaan näkynyt vissiin kuin 2 lampea, jos oikein muistan. Mutta siinä oli nyt se alimmainen. Ja ton ylimmäisen hiidenlammen reunalta löytyi myös kyltti. Sitä ei tullut kuvattua, mutta siinä kerrottiin, että se on vanha pyhä paikka. Et se on oikein semmoista historiallista taustaa sillä ylemmällä hiidenlammella tai ylimmäisellä hiidenlammella. Täällä taas Timo sivistyy -osio. Tässä taulussa on muurahaisista. No toki mä ennenkin tiennyt, että niitä syödään ne maaperää muokkaa ja kuljettelee ravinteita sun muita. Mut sitä mä en oo tiennyt, että maaparannuksessa käytetyt muurahaiset oli ennen kauppatavaraa. Ja muurahaispesien myynti on kielletty 1911. Ja tää oli ensimmäisiä alueita, tää Oulanka, missä toi muurahaispesien myynti kiellettiin. Ilmeisesti se, ettei niitten luontainen olinpaikka siirry ja että ne pysyy edelleen muokkaamassa sitä maaperää, mihin ne on alun perinkin syntyneet ja kotiinsa muodostaneet. Ja nyt on tultu alamäkeä nimittäin jo aika pitkään. Vielä ei koskenkuohu kuulu, mutta eiköhän sekin rupee lähellä se hetki olemaan. Ja melkein heti, kun sanoin tuossa äsken, että ei kuulu vielä koskenkuohu, niin joo, oikeassa olin, ei kuulu. Mutta täällä kuuluu puron lorina. Tässä mennään tämmösen pienen puron yli ja on muuten vehreätä kasvustoa sit sen puron varrella. Saniaista on ympärillä niin maan vietävästi. Ja aivan uusi silta tehty siihen. Sahan purujakin vielä näkyy tuoreita tuossa sillan rakentelupaikalla. Mut kattokaa nyt tätä keliä ja metsää, kyllä on hieno. Nyt alkoi sitten oikein todellinen alamäki. Et alamäki muuttui huomattavasti jyrkemmäksi. Loivaa se on ollut jo jonkin matkaa. Nyt mennään jo ihan sillä lailla, että pitää melkein vähän jarrutella, ettei lähde liian kovaan kävelyvauhtiin. Ja vähän tietysti katsoo myös, ettei toi sora luista kenkien alla, kun on sen verran tätä jyrkkyyttä tässä. Mut vielä ei oo erkaantunut, kun tästä lähti toinen polku sitten erilleen jostakin kohtaa, mikä sitten palaa vähän pidemmän matkaa tota joen vartta, samaa reittiä kuin tää, tai oikeastaan siis pidemmälti sitä vartta ennen kuin tulee samalle reitille tämän polun kanssa.
mutta me ei olla sitä nyt menemässä. Mutta ei ole tosissaan sitä risteystä vaan tullut vielä vastaan, kun mä oletin, että se olisi jo tullut täällä ylempänä jossain. Mutta eiköhän toikin kohta pian nähdä. No nyt tultiin siihen risteyskohtaan, missä vihreä ja keltainen eroaa toisistaan. Elikkä tänne näin. Me lähdetään tonne luontokeskukselle ja hiidenhurmokselle vasemmalle. Ja tonne lähti sitten lisälenkki. Me kun tullaan tossa. Ilmeisesti joo, me ollaan nyt tuossa varmaankin. Ja siitä sitten toinen lenkki tekisi tollasen, kun me lähdetään sitten tuosta. Tässä on nämä eri väreillä vähän tätä kuin mitä oli tuolla ja eri merkinnöilläkin, mutta kumminkin siellä olemme ja tonne menemme. Elikkä tän näköistä polkua ja metsää jatkuu meidän kierros tässä kohtaa. Sitä en tiedä, että onko tää nyt sitten samaa osuutta sen karhun kierroksen kanssa vai ei. Saattaapi olla. Täältä tulee yhtäkkiä ihan erinäköinen kohta vasta. Tämmönen pieni niitty. Yhtäkkiä keskellä täällä. Muuten ollut viimeiset 100 metrit täysin kuivapohjasta kangasmetsää. Sitten yhtäkkiä tällainen. Ja tuolla on taas valtava muurahaispesä yhden kuusen alla. Niitä on toki täällä jatkuvasti näin mä. Ja sitten täältä tulee joku vanha lato. Tosta me varmaan saadaan seinästä lisätietoa, mistä tässä paikassa on kyse. Ja löytyypä täältä hyvin jyhkeä pirttikalustokin, missä voisi pitää vaikka taukoa. Mut katsotaas mitä tossa kerrotaan. No entisajan niitty elämää. Siitähän siinä nimenomaan kerrotaan, että kerrankin mä olin oikeassa, tää oli niitty. No niin, semmoista infoa siinä, ette varmaan kerinyt lukeen kaikkea tossa, kun mä näytin sitä, mutta kurkataas tänne sisällekin. Hienoa, että on tämmöstäkin infoa ja tietoa ihmisille täällä polkujen varsilla. Mäkin oon oppinut taas uutta ainakin muurahaisten myynnistä, jos te mistään muusta. Eli noitten kauppaamisesta. Ja niitty näin mä jatkuu vähän tänne alemmas. Ja nyt taitaa meidän polku mennä tosta niitylle suoraan. Kyllä. Tossa on semmonen notko tai kuoppa tossa niitys, että siellä varmaan on ihan kosteita pohjalla veikkaisin. Kasvillisuudestakin voisi päätellä, kun se siinä vähän rehottaa enemmän. Että siinä saattaa olla ihan vettä tuolla pohjalla, mutta tiedä häntä. Mutta tämmönen paikka täältä yhtäkkiä tuli vastaan kesken kaiken. Nyt tultiin tämmöiseen risteyskohtaan. Tuolla näkyy jotain tommosia autiotupia tai jotakin, en tiedä mitä. Mut polku jatkuu varsinaisesti tänne, eikä että me siitä sitten edestä veikkaisin. Ja pari vesipisaraakin tippuu hattuun samalla. Mut ei anneta senkään häiritä. Ei täällä mitään kaatosadetta todellakaan ole vielä ainakaan näkyvillä. Mut nyt tullaan tähän joen törmälle ilmeisesti. Ja tossa jonkin aikaa sitten kun arvuuttelin, että onko tämä osa sitä karhun kierrosta, niin ei varmaankaan ollut se kohta ainakaan. Mutta jostakin syystä mä veikkaan, että tää olisi. En tiedä, taas varmaan väärässä. Mut karhun kierros joka tapauksessa menee ton
joen tältä puolelta. Ainakin siellä luontokeskuksella oli sillai nuolimerkinnät ja en usko, että tuolla alempana enää tonne menee aikalainen mäki tonne jokeen kohti. En usko, että siellä alempana enää menee yhtä polkua. Et jotenkin mä väkisin miellän niin, että tämä tässä on osa karhunkierroksen reitti. Ehkä olen, on, ehkä ei. Täältähän sitä nyt sitten mennään, että onks täällä, ei täällä ole autiotupaa, täällä taitaa olla grillikatosta ja sellaista. Joku herra tossa parhaillaan tekee kirveillä töitä niin sanotusti, eli tekee lisää polttopuita. Onhan täällä iso porukka tekemässä ruokaa. Sama porukka näyttää koirasta päätellen olla, mikä nähtiin siellä poroerittelyaitauksellakin. Onhan tässä tehty komeet tilat, missä laitellaan. Ja siellä koski kuohuu tuo alhaalla jo todella voimakkaana. Eiköhän me kohta olla lähempänä rantaa, tai ollaankin. Tää polku koukkaa tonne alemmaksi jossain vaiheessa. Ja tosiaan nyt satelee muutamia pisaroita vettäkin, vähän enemmän kuin äsken, kun sanoin, että pari pisaraa osu hattuun, niin nyt kuuluu semmonen napset tosta hatusta vähän väliä tai koko ajan oikeastaan. Mut ei se häiritse, ei se häiritse. Ai että kyllä on niinku, tosta se alkaa se itse voimakkaamman virtauksen koski tuolta kohtaa, tuolta alhaalta. Tai alhaalla. Tästä on joku näin mä käynyt tuolla, tehnyt tommosen oman polun tonne alas, mutta täällä ei käsittääkseni saisi oikein poiketa näiltä merkatuilta reiteiltä, niin ei me tehdä sitä. Et käydään vaikka dronen kanssa sitten kurkkimassa tossa vähän enemmän, jos ei tää vesisade tästä ylly. Sitten täällä lukee, että tallentava maisemakamera. Missäköhän se kamera on? Siinä on semmonen kyltti, että tallentava maisemakamera, mutta kameraa ei näy. Se on varmaan jossakin täällä. Mut koitetaan me jatkaa tonne matkaa ja katsotaan tosiaan, jos käydään tätä koskee kuvaamassa ilmasta käsi. Täältä lähtee nyt rappuset tonne alas. Tuosta noin. Joten sinnehän mekin mennään. Siellä on todelliset kosken kuohut. Ja nyt täällä sen verran satelee vettä, että saa nähdä, laitetaanko kopteria ilmaan vai ei. Kun ei viittis kastella sitä kovin pahasti. Ja kyllähän me nyt nähdään kuohua tästäkin aika hienosti, kunhan ensin päästään tuohon sillalle. Ja tonne kattele. Kattokaahan muuten millainen kiviseinämä nousee tuo toisella puolella ylös. Kyllä siellä sitä vettä virtaa aika määrä. Tuo toisella puolella täytyy olla se isompi uoma. Ja niin kuin näin mä onkin, tässä kohtaa vasta on tämmönen pieni. Ja ton kivikon takaa tuolta tulee toi isompi uoma. Mä kattelen tässä hetken aikaa ja jatketaan kohta matkaa. Joo, kyllä tällä toisella puolella on paljon mahtavammat kuohut. Siinä on nimittäin todella kova virtaus tuosta kohtaa. Koitetaan mennä tästä polkua vähän tonne alas. Yritän olla kaatumatta, liukastumatta. Toi pieni sade vähän kasteli tän maa. Täällä on nyt vähän liukasta paikoin. Eiköhän tätä polkua pitkin tonne päästä. Päästiin, hienosti meni.
Vau, wow, ne kannatti tulla. Ei tässä taida olla tarvetta edes pistää dronea ilmaa. Tässä ei kerta viittistä sateilun takia. Nimittäin kyllä näkyy kuohut tähän hienosti. Kyllä virtaa valtava määrä vettä siinä. Tuolta tulee paljon kapeammasta kohtaa, niin siinä virtausnopeus on jo todella suuri. Saa nähdä, mitä tonnempaa tulee vastaan nyt. Hemmetti, kyllä mä taidan tästä pistää hetkeksi droneen ilmaan ja käydä ottaa vähän tuolta päin kuvaa tänne. On sen verran hienon näköistä mesta. Semmoista drone-kuvaa siinä sai aikaiseksi. Toi sade vähän haittasi ja semmonen tuuli tota joenuomaa pitkin meni, että se vähän tuppasi heitteleen tota dronea. Oli hiukan hankala ohjata, kun jostain syystä ei antanut lainkaan pistää päälle tuota vakaan lentotilan tilaani. En tiedä mikä sen sitten teki. Mutta täällä on tämmönen tasanne taas näkyvissä, tämmönen vähän niin kuin näköalapaikka, missä lukee, että kalastus kielletty. No ei ollut kyllä pienintäkään aikomustakaan kalastaa. Mutta tällainen tästä löytyy. Ei mennä ihan tonne kiellekkeelle. Siinä sitä virtaa vettä ja tuolla vastapäätä aika iso tommonen halkeama tossa kallioseinämässä. Ja tossa itse asiassa tuolla on toinen. Mut eiköhän jatketa yläjuoksun suuntaa enemmän. Varmaan joudutaan jossakin vaiheessa palaamaan takas tohon sillalle, kun tokkopa täältä kahden uoman välistä muuten pois pääsee. Mut se nähdään sitten kohta, jos niin käy. Taas se on ihmisolennon mentävä tonne kuohua lähelle, kun kerta tämmönen paikka tästä löytyy. Täältä nimittäin päästään näkeen toi, mikä droneen kuvaan äsken osui jo silmiin itselle, tommonen jyrkemmän kosken kohta, missä on kyllä kunnolliset kuohut. Ja vähän vettä satelee. Tuosta pienen lätäkön pinnasta varmaan näkyy sinne. Mut huh. Tässä on vielä mahtavampi virta. Ette te varmaan kuule tuolta kuohulta mun ääntä lainkaan.
tässä on niinku paljon pudotusta tällä kohtaa. Ja tuolla taitaa olla yksittäisistä pudotuksista suurin. Oho, on kyllä mahtavaa. Tästä täytyy ottaa pari valokuvaa teille Instagramin puolelle nähtäväksi. Tietysti mulle itsellekin. Tää näin mä jatkuukin täällä välissä vielä tää polku lähemmäksi tota kohtaa, missä on toi isoin putous tai isoin korkeus tuossa vesiputouksessa. Korkeusero ehkä olisi oikea sana. Niin pitäähän se ehdottomasti käydä kurkkasemassa, miltä täällä näyttää. Sitten täällä on niinku tuossa maassa pitkänään tikkaat. En tiedä mikä niiden tarkoitus on, mut joku. Käydään kurkkaamassa tästä ihan ensimmäiseksi ennen kuin jatketaan tämän pidemmälle. Kyllä se näyttää todella massiiviselta ja kyllähän se todella massiivinen onkin. Ai että, kyllä on hieno. Sitten jatketaan polkua yhä edemmäs ja edemmäs. Täältä päästään vissiin vielä lähemmäksi tonne. Ja meillä vesisade pikkusen kiihtyy. Vaikka kuvasta näette, että aurinko paistaa, niin silti vettä sataa. Mut ei niin paljon, että se häiritsis muuten, mutta nää kivet rupee olemaan aika liukkaita paikoin. Täytyy katsoa, että astuu suunnilleen suoraan kohta. Ja kyllä täältä näin mä menee toinen silta täältä päin yli, ettei meidän tarvi palata tonne samalle sillalle takaisin. Onneksi tuli jatkettua matkaa. Näki tämän sitten kokonaisuudessa. Vieläkin tonne lähemmäksi pääsis, mut on sen verran vino ja märkä toi kallio, että minä en sinne nyt kävele, etten joudu uimaan. Vaikka kohtuu hyvä uimaan onkin, niin tossa virtauksessa meikäläinenkään ei ainakaan vastavirtaa ui. Oho, on se nähty. Tossa teille sitä karhunkierrosta arvuuttelin, niin tämä puu meille kertoo totuuden. Tietojeni mukaan tämä oranssi täplä kertoo siitä, että olet pitkän karhunkierroksen reitillä tällä hetkellä. Ainakin se tuolla monissa osin reittiä on merkitty tuolla oranssilla, niin eiköhän se ole koko matkan se sama merkintä. En näkisi syytä, miksi ei olisi. Mut sinne ne jää nyt suuret kuohut taakse. Ja meikä jatkaa tuohon suuntaan. Ja se onkin tässä vaiheessa erittäin hyvä paikka vetää perinteiset loppuhöpinät. Se äsken pikkusen vaivannut sadekin on hellittänyt ja enää siitä ei ole sitä vähäistäkään harmia. Sattui vaan satamaan juuri sillä kohtia, kun oli parhaat maisemat kuvella dronea tai dronella. Enhän mä nyt sitä dronea tietenkään kuvannut. Mutta ei se haittaa. Jotain kuvaa varmaan saatiin silti aikaiseksi. Sä oot sen nähnyt jo, jos semmoista tuli, kun se oli tossa keskemmällä vilmiä. Mut tässä vaiheessa käy niin, että mulla on matkaa vissiin kilometrin verran, jos sitäkään siihen Oulangan luontokeskukselle. Ja kun pääsen sinne, niin siinä vaiheessa valkoinen etelän mies rupee metsästää riistaa. Elikkä menee siihen luontokeskuksen ravintolaan syömään hampurilaisateriaa. Mut me nähdään seuraavan videon parissa ja todella hienoa, jos viihdyit tämän parissa ja likkasit sitä peukkua. Ja tilasit kanavan, jos et ollut vielä tilannut. Ei mitään, se on moro ja syömään!